Tässä videossa tehdään käyttäjän esittelyvideo. Traveli. Mun käyttäjä eka. Ei. Teet sä näytön tälle nyt? Rasse. Joo. Okei, Maise. 28 ei miinuksella. Yhtään. Seiskinen. Bibi 27 miinuksella. Pariskinen. Piper Meini 27 rankki. Pinky Paper Mariposa lipun kantaja. Dynamite. Monster Maikki, Kulttaani Maikki ja Boxauttaja Maikki. MC. Ei, kun mä näytän kaikki. Itse joo. Okei, mä näytän vaan tyypit. Mä näytän vaan, jos on jotain hienoja skinejä. Täällä on hieno skine. Komea koltti on hieno. Se on. Täällä on hieno skine. Tää on hieno skine. Joo. Joo. Siinä. Niin, mulla on tämmösiä arvonimiä tarkkaan vaan viileiltä hävitittämästä rukaan pelsusieni. No. Okei, nyt tulee mun. Mun tulee kaverin käyttäjä. Se on mun käyttäjä. Mun kaverin käyttäjä. Se on ihan botti. Ja 30 värili. Ja no. Ja. Hei hei!